Tervehdys politiikan syksyyn. Minäkin joudun aloittamaan tämän BenTVn Turun surullisista, traagisista tapahtumista. Tässäkin tilanteessa on kuitenkin tärkeää, että maltti ja tolkku säilytetään tilanteen arvioimisessa. Ei ole mitään syytä ryhtyä esimerkiksi poliitikkojen huutokauppaan siitä, kuka tarjoaa kovimpia lääkkeitä turvapaikkakriisin jälkihoitoon. Totta kai kaikki prosessit, kaikki resurssit on käytävä läpi ja tarvittavia muutoksia, jos sellaisia järkeviä on mahdollista tehdä, ne on tehtävä. Haluan vielä sen selvennyksen sanoa, että kokoomus ei tietystikään ole esittänyt, että harkittaisiin niiden toimien kriminalisoimista, joilla ihmiset auttavat, tarjoavat suojaa, ruokaa ja muuta apua näille laittomasti maahamme jääneille kielteisen turvapaikan saaneille. Emme siis ole viemässä pappeja tai arkkipiispaa mihinkään oikeuden eteen. Toinen aihe, joka on ajankohtainen, on tietysti ensi viikon budjettiriihi. Verot ovat esillä ja siitä muutama selvennys. 1. Jos mitään ei tehdä, niin palkansaajien eli työnteon verotus kiristyy ensi vuonna tähän vuoteen verrattuna yli 400 miljoonalla eurolla. 2. Kokoomus ei ole esittänyt verojen keventämistä sinänsä, vaan esittänyt, että tämä työnteon verotuksen kiristyminen pitäisi estää. Miksi? Siksi ensinnäkin, että työnteon verotuksen kiristyminen tai kiristäminen vaikuttaa haitallisesti talouteen ja talouskasvuun. Ja toiseksi siksi, että kun teemme tällaisen vastaantulon hallituksen puolelta, saamme hitusen maltillisemmat palkankorotukset. Se taas vaikuttaa myönteisesti meidän kilpailukykyyn ja se taas vaikuttaa myönteisesti työllisyyteen. Toisin sanoen, jos annamme palkansaajien verotuksen kiristyä ensi vuonna noin 400 miljoonalla eurolla, se vaikuttaa palkansaajien korotusvaatimuksiin, tulee tuntuvammat palkankorotukset, se vaikuttaa kielteisesti kilpailukykyyn, se vaikuttaa kielteisesti työllisyyteen. On aivan järkevää toimia niin, että palkansaajien työnteon verotuksen kiristyminen ensi vuonna pyritään estämään. Vielä on sanottava, että emme ole keventämässä finanssipolitiikkaa. Eli tämän noin 400 miljoonan veron kevennyksen tai kiristymisen estymisen olemme valmiita ja halukkaita ottamaan takaisin joko uudelleen kohdennuksilla menopuolella tai sitten veropuolella välillisiä veroja, kuten vaikkapa tupakan ja alkoholin verotusta kiristämällä. Kun keskusta pääministeri Sipilän johdolla on ilmoittanut, että se ei kannata työnteon palkansaajien verotuksen keventämistä ensi vuonna, niin kyllä minä ihmettelen, jos pääministeri Sipilä ja keskusta vastustaisivat sitä, että työnteon verotusta, sen kiristymistä estetään ja samalla vaikkapa sellaisten haitta-aineiden kuin tupakan ja alkoholin verotusta sitten kiristettäisiin. Tämä tällä kertaa. Oikein hyvää syksyä kaikille. Moi! Be, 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 be.